Okei, joo, moro, täältä lähtee taas niin Exit Hardcoreen. Siitä on vähän aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut. Tai nauhoittanut mitään Minecraftia. Mutta ei kai siinä. Miksi täällä on jotain kamaa lattialla? En tiedä. Mitä mä piti tehdä viimeksi, kun täällä niin kuin nyt? Mitä me etittiin? Eiks me etitty jotain? Mä siinä tipu. Me lähdettiin seikkailemaan. Ei jotain hakemaan. No en minä tiedä. No, mennään eteenpäin. Olisiko näissä jotain vielä? Onko täällä jotain? On mulla hakku menee rikki ihan kohta kyllä. Hui hitto. Sehän flippas. Onko hienon näköinen paikka? Mikä tuo pyörää? Ääni noot armadillo. Armadillo! Sillain. Pistää yhden kirjaimen, niin se on aika hirvittävä juttu. Yksi kirja lisää vaan. Onks täälläkin armadillo? Tai vaihtaa yhden kirjaimen. Joo, mitäs me tehdään? Mistä suunnassa me tultiin? Tultiin tuolta. Mitäs mulla on tuo repus? 3 timanttia, vähän puuta. Pitäis mä tehdä timanttihakku? Kumminkin tarvitaan joskus sitä, niin. Tehdään timanttihakku. Niin. Tuo, ette nähnyt tätä. Ette nähnyt, mä sensuroin tonne. Miten se hakku tehdään? Pistetään plänkkejä siihen. Joo. Ei kai siin. Ei kai siin sit ihmeempi. Mennään suimaan. Plumpsis. Jätimatikkilen sinne. Jätimatik. Mitäs hitto? Niin meidän himbe on tuolla noin. Pitikö me mennä noit tutkii tai jotain? Vai mitä me piti mennä tutkii? Tuo me käytiin tutkii. Käydä nyt kattoo noin. Eiku käyks me kattoo noin? Mä en muista. Mitä muista? Onks mun tuolla käynyt? Onko mun käynyt tuolla? Oon me varmaan siellä käynyt, kun ollaan käyt lähellä. Olen varmaan tuollakin käynyt. No, mennään johonkin suuntaan. Katsotaan mitä suunta tuo tullessaan. Syödään yksi pihvi. Meillä on nimittäin sänky mukana, niin vaan nukkuu. Ah, ihanaa. Kattokaa, mitä mä löysin. Tää on 2 vierekkää, muhke. Mennään kohta tekemään meidän armori. Hitto, kun noita ei pysty kasvattamaan noita kukkia. Lampaita ei niin oo mekaan. Ai, kun kuoltiin melkein. 2 kukkaa verkkä. Tuolla on tämmönen Dimensionador. En kyllä uskaan mennä sinne. Niissä voi vähän kuolla. Tuolkin on. Huh? Miksi hävisi täältä puolelta äsken? Ja mennään tonne himaan päin. Mä haluaisin tehdä semmonen himmeen armorin meille. Tosin me saadaan vaan setistä 1. 1 saadaan vaan. Ois kyllä kiva löytää joku tommonen mesta, missä voisi saada vähän luuttia. Mä haluaisin nimittäin ainakin jouskari. Joku legiabow. Legiabow ois kova. Sitten siihen vähän enchantteja. Joku power 5 niinku simun toisessa maailmassa, ja täällä on lisääkin näitä kukkia. Joo, Power 5. Se on aika kova. Sitten Infinity 1 ainakin, ja enempää ei tarvita sitten tommonen Unbreaking. Olisi kova siihen, niin ja vaikka joku Flame. Kun Flame on, niin
tuota linnasta kyllä voisi löytyä kaikennäköistä siistiä, mutta mä en näe Giarea vissiin kyllä hirveästi vielä lähde sinne seikkaille. Veikka, tulee aika kovasti turpaan siellä. Käsitoa ääni se oli. Menikö se joku kukka kiinni? En tiedä. Ai saatana! Mikä se oli? Hui helvetti. Oliko se muka creeperi? Ei perskele. Tuolla on kaikkea siistiä. Käydä ottaa. Ai niin, tää on tulivuori. Se on sanottu emeralde. Koalia rautakin. Ne ovat olla ikävästi vähän joka puolella. No ei kyllä näitä emeraldeja tarvita, kun löytyy aika paljon niitä kumminkin. Kulta me tarvittiin tarvii jokin. Jeps, kuinka paljon meillä aikaa me vähän vielä. Täältäkin löytyy sitä luuttia. Täällä on myös sanottu örkke. Mitäs tää meillä on? Mikä örkki juttu tää on? Ah, se on vaan tommonen. Tommonen noin. Vähän tulee nyt laavaa päällä. Ei mennä tänne kyllä vieläkään. Tais mennä. Katon tuleeko tänne mörkö. Ei tullu. Ei tullu mörköä sieltä. Tää on niin ahdistavaa, että mennä näitä. Joo. Mistäs me päästäis? Ne on hyvä ne yhdet armorit, missä on se Fire Protection. Fire Protsku. Ja mistähän helvetissä nyt mennään? Kohta ollaan ihan liäkäs, ihan sale. Vähän leipää ja kaikkea turhaa. Ai hitto, täällä muuten kannattaa olla pimeällä. Tulee niin, että dunkkuu ihan täysin. Joo, mennään se pois. Mennään äkkiä pois. Rupesin vähän jännittää. Mistä mä tulin? Jostain täältä. Very bueno. Tuolla on timantti. Sen voisi ottaa. Kiitos. Tuollakin on Steam Zoo. Antaa olla. Pshuu. Oh fuck. Doddi. Sinnekin tullaan jossain vaiheessa takaisin. Sinne nyt heräsi nyt vihollisi. Tossa olisi tommonen jännä puu. Onks tossa semmonen? Onhan tää semmonen. Voi perses hävis. Trollaili. Mikäs reikä täällä on? Ai niin, se on tämmönen ansa. Ei mennä sinne. Tulipalo. Keretäänkö me juosta sen himaa ennen kuin toi aurinko laskee? Katotaan. Hup! Vedetään vähän pihviä. No, ei me kyllä kerrota. Vähän voi jännittää. Keretäänhän me, no se on taas ihan vieressä. Hei!
linnakin on tyhjä, niin siellä vihollisia on. Pitäisikö mä muuttaa sinne linnaan? En kyllä tiedä. Jossain vaiheessa eksit. Eikö niin, siellä on se nekromanser tuolla linna alakerrassa. Niinhän siellä olikin. Sittenkin pitää mennä vetää turpaa joskus. Siellä pitää saa luuttia. Luutsia. Hopplaati hoo. Ja mistä se mennään? Oot hyppää kuin creeperi taas niskaan ja huudetaan sitä leipää. No, mene ylös. Ihanaa. Meidän talo on paikoilla. Tänkin ympärillä voisi pistää kokonaan systeemi. Joo, nyt meillä on noita juttuja. Missä se on? Hei, what? 3. Mihin helvettiin mä oon pistänyt? Ei, ne on täällä, huh. Alright. Used. Kuus me tarvitaan noita? Eiks me ollut yksi niinku per armor? Tuo tribal oli ihan jees, toi setti. Se on aika helppo tehdäkin vielä. Joku hetkoni. Ei se toi tribal ollut, mikä mulla oli silloin. Mulla oli tää thief ja sitten oli toi tämä scale. Tää oli ihan OP. Tääkin kyllä ihan jees. Onks mun ton letteriä? Onko mulla letteriä? Onhan mulla 60. Stringikin löytyy. Vähän se... Red Wool. Ai niin, joku sanoi kommentista. Käypä katsoa sieltä linnasta. Sen valtaistumen niinku alta, niiden woolien takaa, että onko sieltä... Voitko nyt käydä katsomassa? Tittityy, lintu laulaa. Ei laula enää. Käydä se tsekkaanapessa. Kuusko on nauhoittanut? 12 minuuttia. 12 minutes. Käydään kahtumassa. Tää on kyllä aina niin kuumottavaa mennä tästä alas. Ah, täällä on örkki. Eikä se haittaa. Samalla katsotaan, onko tää villaa jossain lisää. Oh shit. Sinne räjähti. No tästä saada. Mikä nyt se oli? Villa. Niin ei täällä ollut mitään. Ei ollut mitään. Se oli tyhjä. No saatiin 2 villaa sen. Varsin 3, en tiedä 2. What? Niin tässä on varmaan ollut ovet. Okay. Joku riehuu pihalla. Eikö saa, että... Antaa riehua, sitten tuntuu. Me mennään tänne. Takaisin tänne näin. Tuonne torni on siisti päästä. Siellä kyllä on bossi. Mistä nämä expit on tullut? Ai niistä linnusta vissiin. Aivan. Okei. Okay. Mikäs tää? Thief. Noi saatais tehtyä. Toikin saatais tehtyä. Saatais kaikki tehtyä ehkä. Hei, mehän saadaan tehtyä varmaan... Ei saada, kun meillä on noita kukkia liika vähän.
Meillä on niitä vaan 6. Saadaan tehtyä 1 tollanen. Tommonen noin. Mitäs mä nyt heitän meneen ton puun? Okei, mitäs tehdään? Tehdään chest piece vissiin. Mulla on tota, joo, tehdään chest piece. Miten se tehtiin? Villa. Ai hitto, toi on crafting tommonen juttu. Onnäs toi pois tosta. Pistää sen tilata tämmönen, vähän parempi. Noni. Eli villa. Joo, ja sitten toi tuohon keskelle ja sitten letteriä. Noin. Sitten ei puutu kaikki muut sit vaan. Kaikki muut puuttuu. Miksi mulla on noita kukkia? Mä en tiedä, keräily niitä. Pitää sitä kukkia aina välillä olla. Miksi mun ore tuli jossain ihan omassa laatikossa? Mistä ne tonne? Joo, kyllä se tavara taas on niin helvetisti. Vaikka ollaankin pelattu kuin 3 kertaa tätä vasta. Pistään tonne, tohon vaikka tollanen. Onks mun noin emeraldit jossain? Täällähän nää. Eikö näin? Menihän oikin sinne. Noniin. Pistetään noi tonne. Mulla on ihan hirveesti tortse. Mitä hittoa? Mikä mut puuttuu tosta? Lapio. Ei, kyllä mun lapio. Eikö mun puuttuu jouskari? Sen takia se on tollanen. Mistäs noin? Alright. Ei siinä ihmeempi. Voitais tää melkein jättää tähän taas ja jatkaa ensi kerran lisää. Katsotaan, jos käydään vierailen tossa, tuossa tota linnassa. Se ei ihan niin paha vissi ole kuin toi toinen. Eipä. Pitäisikö meidän tehdä tota timanttimiekka? Semmonen pixboardi. Ei pidä, kun meillä ei ole materiaalia. No nopeasti, kun sitä käy hakemassa jostain. Sitä on niin korkealla tota timantti. Tai sit mennään vaan täällä näin ihmettelemään tota noin. Tosin tuolla kyllä on sitä porukkaa. Ei kyllä tiedä, kumpi nostais pahempi. Ei kyllä tuo on pahempi, kun se on toi iso linna. Tuo on tommonen. Tonne kyllä vois mennä, kun me ollaan sieltä aika paljon tapettu porukkaa jo. Ei hitto, käydäänkö kattoon toi, jos saatais sitä aikaisia. Mut joo. Kyllä se tässä pikkuhiljaa. Meillä on jo toi chest piece valmis. Chest piece on valmis. Tarvitaan nää housut, kengät ja kypärä. Sit saadaan hirveästi kaikkia bonareita. Saadaan night vision ja kaikkea siistiä. Mut ei siinä. Katsotaan ensi kerran lisää ihmetellä siellä elämää ja kaikkea muut siistiä ja tämmöstä näin. Okei, ei muut. Nähdään siellä päin. Näin. Moro.